mä luen tähän alkuun viidennestä Mooseksen kirjasta 31. luvusta jakeet 6-8. Tässä on tilanne, jossa Mooses asettaa Joosuan seuraajakseen. Ja Herra antaa ensin tässä sanat, olkaa lujia ja rohkeita. Älkää pelätkö, älkääkä säikkykö heitä, sillä Herra teidän Jumalanne kulkee itse teidän kanssanne. Hän ei jätä teitä eikä hylkää teitä. Mooses kutsui Joosuan esiin ja sanoi hänelle koko Israelin edessä, ole luja ja rohkea, sillä sinä saat mennä tämän kansan kanssa siihen maahan, jonka Herra on heidän isilleen vannomallaan valalla luvannut antaa heille, ja sinä jaat sen heille perinnöksi. Herra itse kulkee sinun edelläsi, hän on sinun kanssasi, hän ei jätä eikä hylkää sinua. Älä pelkää, äläkä säikö. Rakas Jeesus, me kiitämme sinua siitä, että sinä olet valinnut meidätkin tässä ajassa kulkemaan eteenpäin sinun kanssasi. Kuulemaan sinun äänesi, Herra, tekemään sinun tahtosi, kasvamaan uskossa ja luottamuksessa sinuun. Isä, rukoilen sitä, että jokainen meistä omalla paikallamme, omassa kutsumuksessamme, omassa tehtävässämme, omien läheisten keskellä, seurakunnan keskellä, työpaikoilla, missä tahansa, Herra, anna meille rohkea mieli. Anna meille sellainen sydän, joka lepää sinussa ja saa rohkeutensa sinulta. Herra, me rukoilemme sitä, että sinun kansasi tässäkin maassa voisi, Herra, elää Jumalan pelossa. Ja silloin ei tarvitse pelätä ketään ihmistä. Kiitos, Herra, siitä, että puhut meille tänään. Jaat meille, Pyhä Henki, jotain Kristuksen omasta. Nimesi kunniaksi. Amen. Jos ajattelet läpi Raamatun hahmoja, henkilöitä ja sitten kokonaista kansakuntaa, eli Israelin kansaa, monia asioita, joista voisimme puhua, joka yhdistää heitä kaikkia, mutta tänään me puhumme rohkeudesta. Rohkeus on jotain sellaista, jonka me varmasti ymmärrämme, kun me ajattelemme, me voisimme ottaa kenet tahansa Raamatun henkilöistä, jonka Jumala kutsuu suorittamaan jotakin, tekemään jotain tehtävää, lähettää hänet johonkin, niin me varmasti ymmärrämme sen, jos itse vähänkään niin kuin mielikuvituksessa asetamme itsemme heidän saappaisiin tai sandaaleihin. Että siinä tarvitaan rohkeutta. Ja Jumala, aina kun Jumala kutsuu ihmistä johonkin tehtävään, oli se pienempi tai suurempi, niin sitten pitää aina sisällään jonkun sellaisen elementin, vähintäänkin jonkun, tai niitä voi olla paljonkin, jossa me joudumme toteamaan, että mun kykyni ei riitä, minun ymmärrykseni ei riitä, minun rohkeuteni ei riitä, minun lahjani ei riitä, minun varani ei riitä, itse asiassa mitä minulla on, ei riitä siihen. Ja se on ihan tahallista, Jumala tekee tahallaan niin, voisi sanoa, jos ymmärrät oikein. Koska hän ohjaa meidät siihen, että me emme kulkisi omassa voimassamme, me emme nojautuisi omaan itseemme, vaan me nojautuisimme häneen, joka on meidät kutsunut. Ja tämä on varmasti koko elämämme mittainen läksy, jonka me opitaan. Ja aina tulee niitä vaiheita, joissa me kompastelemme ja huomaamme, ja tulee se tilanne, että Herra, anteeksi, taas yritin itse. Taas ajattelin pärjääväni ilman sinua. Taas ajattelin kulkevani eteenpäin jotenkin tavalla, jossa sinä et ollut mukana. Tai en ollut ainakaan kutsunut sinua siihen mukaan. Ja Jumala antaa meille luontaisia kykyjä. Hän antaa kaikkea tällaistakin. Ja kuitenkin niiden kohdalla me joudumme toteamaan ennemmin tai myöhemmin aina sen, että Herra, me tarvitsemme sinua. Ja rohkeus on yksi sellainen asia, jota me myöskin tarvitsemme, jota Herra antaa meille. Joku voi olla rohkeampi kuin toinen luonnostaan. En tiedä, minkälainen sinä olet.
kun sä menet Linnanmäelle, niin minkälaisiin vehkeisiin sä meet siellä? Se ehkä voisi vähän kertoa rohkeudesta, noin luonnollisesta. Mä menen aina kahvikuppeihin pyörimään, tiedätte, siinä on turvallista, hienoa olla, siinä voi juoda kahvia ja lukea kirjaa, eikä tarvitse pelätä mitään. No voihan sekin rikki mennä ja alkaa pyörimään niin kuin sille ihan hirveällä vauhdilla. Mutta se on mulle sopiva vauhti. Mutta sä voit luontaisesti olla semmoinen, että sä hakeudut johonkin extreme-juttuihin, sä haluat hypätä jostakin, tai sä haluat jotenkin kokea jotain tällaista, sä oot ehkä luonnostas rohkea. Mutta sekään rohkeus ei riitä silloin, kun Jumala kutsuu, kun Jumala lähettää meitä liikkeelle. Me emme voi olla senkään varassa, vaikka me voimme olla jollakin tavalla uhkarohkeita. Ja tietyllä tavalla, jos me niin kuin lähdemme sille tielle, että joo herra, anna tulla vaan, täältä pesee, kyllä mä pärjään. Hän kyllä vie ja kynii kanansa, niin kuin sanotaan, tässäkin suhteessa aina elämässä. Sillä tavalla, että me ajaudumme siihen pisteeseen, jossa me todetaan, että ne muskelit ei riittänyt, jotka minulla itsellä oli. Ja se on kuulkaa hyvä paikka elää ja olla, että näin toteaa. Ja mitä varhemmin sen tekee, ja mitä voisiko sanoa, useamminkin sen toteaa ja tekee Jumala edessä, niin sitä tietyllä tavalla mukavammin elämä menee eteenpäin. Mutta kun Jumala tarttuu meidän elämään ja kun hän on sinut kutsunut vaeltamaan hänen kanssaan, kun hän, en tiedä miten sinä uskoon tulit, mutta jokainen meistä on saanut kutsun seurata Jeesusta. Ja me tiedämme sen, jos me luemme Raamatustakin ihan Uuden testamentin opetuslapsista tai niistä, jotka siellä pyöri Jeesuksen ympärillä, niin vaadittiin jopa rohkeutta seurata häntä. Välillä se oli suosittua, mutta jossakin vaiheessa se ei ollutkaan enää niin suosittua. Siellä oli samat ihmiset, jotka ensin huusi Hoosiannaa ja kohta he huusivat ristiinnaulitse. Ja siinä tilanteessa myöskin opetuslapset elivät ja huomasivat, että se tietynlainen suosio, niin se vaihtui hetkessä ihan toisenlaiseen tilanteeseen. Ja sen me näemme apostolien teoista myöskin seurakunnan keskeltä. Käytännössä kaikkien Raamatussa esillä olevien Jumalan yhteydessä eläneiden ja toimineiden ihmisten kohdalla tarvittiin Jumalan antamaa rohkeutta. Ja tämä on sellaista, joka koskettaa meitä kaikkia, riippumatta siitä, mihin meidät on kutsuttu. Ja joitakin semmoisia, muutama semmoinen näkökulma rohkeuteen, johon Jumala haluaa kutsua meidät. Että meidän uskomme saisi vahvistua sillä tavalla, että me rohkenemme tehdä juuri kaiken sen, mihin Jumala meidät on asettanut ja kutsunut, ja mitä Jumalan sana meille avaa. Ja semmoinen perustavanlaatuinen, ihan semmoinen uskon elämän ytimessä oleva rohkeus, jonka Jumala haluaa meille antaa jokaiselle uskovalle ensisijaisesti, josta voisiko sanoa, että siitä kumpuaa kaikki muu rohkeus, on se, että me uskallamme rohkeasti lähestyä Jumalaa. Se on ihan keskeisimpiä asioita, koska lähtökohtaisesti ihminen on pelkuri, sori vaan. Ja oli aika dramaattista itse asiassa lukea, en nyt tähän saarnaan sitä varsinaisesti sisällyttänyt, mutta kun sä avaat ilmestyskirjan, niin siellä lopussa puhutaan, että kenen paikka on siellä tulisessa järvessä, niin siellä pelkuritkin on siellä. Monessa paikassa todettu. Se on aika niin kuin vavahduttava ajatella näin, että siellä luetellaan noituudenharjoittajat ja muut, ja siellä joukossa valehtelijat ja pelkurit. Eli Jumala ei ole tarkoittanut, että me elämme pelossa missään asiassa. Ja kun sä ajattelet sitä tapaa, millä Jumala lähestyy ihmistä Raamatun lehdissä, niin siellä on aina jollakin tavalla tämä kärki, älä pelkää, älä pelkää, älä pelkää, älä pelkää. Mutta se pelko tuli meidän elämään silloin, kun ihminen lankesi ja hän piiloutui Jumalalta ja tavallaan tätä synnin seurausta me kannamme mukanamme. Meillä on taipumus, meillä on synnin vaikutus meissä sellainen, joka ikään kuin aina jotenkin, jos meille tapahtuu jotakin tai me lankeamme tai kompastumme, niin ensimmäisenä melkeinpä tulee, että miten mä saisin tämä jotenkin kätkettyä tai piilotettua ja me vetäydymme poispäin Jumalasta, joka on tietysti, me tiedämme, aivan turhaa, koska hän näkee ja tietää kaiken. Mutta uskovana, Kristuksen omana, Jumala on antanut sinulle rohkeuden lähestyä Jumalaa. Ja tämä on sellainen asia, jota kannattaa myöskin käyttää omassa elämässä. Hebrealaiskirjan 4. luku ja ne jakeet 14-16. Puhutaan Jeesuksen ylipappeudesta. Koska meillä siis on suuri ylipappi läpi taivaiden kulkenut Jeesus,
Jumalan poika. Pitäkäämme kiinni tunnustuksesta. Eihän meidän ylipappimme ole sellainen, ettei hän voi sääliä meidän heikkouksiamme, sillä hän on ollut kaikessa kiusattu samalla tavoin kuin mekin, kuitenkin ilman syntiä. Ja tältä pohjalta, mitä nyt hebraalaiskirjan kirjoittaja on tässä sanonut, ja tietysti kaikkea, mitä sinä aiemminkin on tullut esille, luessa joskus myöhemmin, hän sanoo näin, jakeessa 16, käykäämme siis rohkeasti armon valtaistuimen eteen, että saisimme laupeuden ja löytäisimme armon avuksemme oikeaan aikaan. Tämä on uskovan ihmisen etuoikeus. Tämä on uskovan ihmisen siunaus. Hän voi aina lähestyä, ei omien tekojensa pohjalta, ei sen kautta, että onko mennyt päivä hyvin vai huonosti, onko tullut tehtyä hyviä tekoja, onko antanut almuja ja onko kumartanut Jerusalemiin päin. Ei mitään sellaista, vaan Kristuksen sovitustyön kautta, sen kautta, että meillä on ylimmäinen pappi Jeesus Kristus, sinä voit rohkeasti lähestyä Jumalaa tänään. Ja se on, kuulkaa, siunattu asia, että meidän ei tarvitse kulkea ylipapin kautta, eikä viedä viestiä seurakunnan pastorille, että voisitko rukoilla Jumalaa minun puolestani. Me rukoilemme kyllä toinen toistemme puolesta, mutta ei koskaan siitä näkökulmasta, että sinä et voisi lähestyä itse Jumalaa. Sinä voit lähestyä Jumalaa ja hän odottaa oikein sitä. Hän odottaa oikein sitä. Käykäämme rohkeasti. Toinen kohta hebrealaiskirjeestä 10. luvusta jakeesta 19. Meillä on siis veljet, tämä pitää kyllä sisaret paikallaan, vakuutan sen. Rohkea luottamus siihen, että Jeesuksen veren kautta meillä on pääsy kaikkein pyhimpään. Uutta ja elävää tietä myöten, jonka hän on vihkinyt meille esiripun oman lihansa kautta. Koska meillä on suuri pappi Jumalan huoneen hallitsijana, astukaamme esiin vilpittömin sydämin täydessä uskon varmuudessa. Se kuvaa rohkeutta. Täydessä uskon varmuudessa. Sydän vihmottuna puhtaaksi pahasta omasta tunnosta ja ruumis puhtaalla vedellä pestynä. Pysykäämme horjumatta toivon tunnustuksessa, sillä lupauksen antaja on uskollinen. Kaikki nämä sanat hebrealaiskirjan kirjoittajalta kuvaa jotenkin, me voidaan tulla rohkeasti sisään. Meille on avattu ovi. Meidän ei tarvitse yhtään niin kuin himmailla siellä jotenkin, että uskaltaisiko, voisikohan tuonne astua. Vaan jokainen voi tulla Jumalan läsnäoloon. Se ei ole sitä niin kuin vanhan liiton aikana, että kansa on kauhuissaan, kun Jumala ilmestyy vuoren huipulla. Ja eivät uskalla koskea siihen vuoreen, koska tietää, että kuolee siihen. Ja sanovat Moosekselle, no mene sinä sinne vuorelle ja kerro sitten meille, mitä Jumala puhui sieltä. Ajattele, minkälainen oli vanhan liiton Jumalan kansan suhde Jumalaan. Kuinka dramaattisesti se on muuttunut. Siihen sisältyi tietyllä tavalla aina se pelko myöskin, että miten tässä käy. Mutta onneksi oli ylipappi, joka kerran vuodessa meni kaikkein pyhimpään. Uhrasi kansan puolesta ja jälleen kerran kansa sai huokasta hetken helpotuksesta. Mutta kaikki se oli vain esikuvallista siitä, mitä tulee tapahtumaan, mitä Jeesus tulee tekemään. Ja Jeesus avasi tämän tien jokaiselle hänen omalleen. Heikoimmalle, vähäpätöisimmälle, huonoimmalle, epäonnistuneimmalle, jokaiselle Jumalan lapselle Jumala on avannut tämän oven. Käydä Jumalan eteen, Jumalan valtaistumen eteen rohkeasti. Ja tämä on pelastavan uskon synnyttämää rohkeutta, joka perustuu siihen, että sinulla on suhde taivaallisen isään hänen lapsenaan. Sinä kuulut Jumalan perheeseen. Ja se on, ystävät, sillä tavalla, että älä ymmärrä tätä väärin, mutta kun sä astut taivaalliseen keittiöön, niin sä saat mennä jääkaapille siellä. Sulla on Jumalan antama lupa avata se ja katsoa, mitä hyvää Jumalalla on sinulle varattuna siellä. Ja hänellä on hyvää varattuna siellä jokaiselle meille. Hän on kattanut pöydän. Jos David ristin sillä puolella jo tajusi sen, että Jumala kattaa juhlapöydän vihollisten silmien eteen, Jumala tekee Kristuksessa sen meille. Ja se on jotain sellaista, jota meidän sisäinen maailmamme, meidän sisimpämme, meidän sielumme kaipaa ja tarvitsee. Ja tämä rohkeus lähestyä Jumalaa on perusta kaikelle muulle uskon elämässä tarvitsemallemme rohkeudelle. Jos meillä tämä jää käyttämättä, jos me emme lähesty Jumalaa, me emme tule lähelle häntä omasta tahdostamme, niin mä uskon, että siellä kaikilla muilla alueilla alkaa tapahtua jotain sellaista, että arkailu, pelko,
muu kaikki alkaa pikkuhiljaa vallata, koska se kaikkein se ytimessä oleva asia, minun suhde taivaalliseen isään, ei olekaan ihan sillä paikalla ja kunnossa, niin kuin se pitäisi olla. Koska Jumalan seuraaminen tässäkin ajassa vaatii uskoa ja rohkeutta. Ja jo vanhan liiton aikana Jumalan kutsuun vastanneet tarvitsivat rohkeutta toteuttaa sen, mitä Jumala käski heidän tehdä. Ja jo silloin tuo rohkeus perustui Jumalan lupauksiin ja siihen luottamukseen, joka rakentui Jumalan ja ihmisen välille. Se oli jotain sellaista, joka kannatteli heitä jo silloin. No sitten toinen asia, mihin me tarvitsemme rohkeutta. Me tarvitsemme rohkeutta olla kuuliaisia ja tehdä Jumalan tahto. Meidät on kutsuttu siihen. Kuuliaisuuteen me kuulisimme, mitä hän sanoo. Ja sen tähden, kun tuo ensimmäinen asia toteutuu, kun me tulemme hänen luokseen, niin me voimme myöskin kuulla, mitä hän meille puhuu. Mitä hän meille sanoo, minkälaisia neuvoja hän meille antaa, miten hän ohjaa meitä, miten Pyhä Henki ottaa Kristuksen omasta ja jakaa meille. Ja tämä on se, mihin, kun me katselemme tätä luonnollista elämäämmekin täällä, niin muista aina, että sä olet Jumalan valtakunnan edustaja täällä. Sä olet Jumalan valtakunnan kansalainen. Sä et ole ensisijaisesti Nokian työntekijä tai Espoon kaupungin joku palkkalainen. Sä olet Jumalan valtakunnan kansalainen täällä. Sulla on vielä korkeampi työnantaja ja kutsuja täällä kuin mikä luonnollinen kutsuja, joka haluaisi antaa sulle vähän niin kuin vinkkejä ja neuvoja siitä, miten mennä, mihin mennä, mitä tehdä, mitä puhua, mitä sanoa. Ja kaikessa niissä yleensä tulee juuri se, että Herra, ai minäkö? Nähdään se kohta tuossa, katsotaan noita henkilöitä. Mutta tuo alku Raamatun paikka, josta me lähdettiin liikkeelle, siihen palaan nyt. Mooses valitsee Joosuan seuraajakseen ja Joosuan pitää viedä kansa nyt luvattuun maahan. Ja tämä on tietyllä tavalla kuva myöskin meidän elämästä niin, että me voisimme rohkeasti astua omistamaan ja ottamaan omaksemme sen, mitä Jumala on meille tarkoittanut. Ja siihen me tarvitsemme rohkeutta, koska tämä maailman aika on täynnä asioita, voimia, olosuhteita, tilanteita, jotka koko ajan huutaa meille sitä, ei onnistu, et pysty siihen, et pääse sinne, et uskalla, hajot vaan. Nämä kaikki signaalit tulee meille monenlaista lähteistä. Ja joskus se voi tulla ihan naapuristakin, jopa uskovaisesta sellaisesta. Ja sen tähden meidän täytyy ensisijaisesti kuunnella, mitä Jumala meille puhuu. Ja nuo sanat, jotka Jumala puhuu Moosekselle ja Mooses puhuu Joosualle, niin kun sä katselet niitä vaiheita, kun tuo kapula siirtyy Moosekselta Joosualle, niin siellä toistuu se nämä sanat, ole luja ja rohkea, ole luja ja rohkea. Kun viidennestä Mooseksen kirjasta päästään Joosuan kirjaan, niin siellä Herra puhuu Joosualle. Joosua 1:6-9. Ole luja ja aivan rohkea, sillä sinä jaat tälle kansalle perinnöksi sen maan, jonka minä heidän isilleen vannomallani valalla olen luvannut antaa heille. Ole vain luja ja aivan rohkea. Noudata kaikessa toiminnassasi tarkoin sitä opetusta, jonka palvelijanne Mooses on sinulle antanut. Älä poikkea siitä oikealle, äläkä vasemmalle, jotta menestyisit missä ikinä kuljetkin. Älköön tämä lainkirja väistykö sinun suustasi, vaan mietiskele sitä päivin ja öin, että noudattaisit tarkasti kaikkea, mitä siihen on kirjoitettu, sillä silloin sinä onnistut ja menestyt tielläsi. Enkö minä olekin käskenyt sinua? Jumala niin kuin toistamalla toistaa tämän saman. Ole luja ja rohkea. Älä säiky, äläkä kauhistu, sillä Herra sinun Jumalasi on sinun kanssasi, missä ikinä kuljetkin. Ja Jumalan viesti hänen omilleen ei ole muuttunut yhtään noista päivistä. Kaikkina näinä aikoina Jumalan Pyhä Henki haluaa tuoda tämän näkökulman meille. Ole vain luja ja rohkea. Älä väisty Jumalan sanoista, älä säiky, älä kauhistu. Mitä tahansa maailmassa tälläkin hetkellä tapahtuu, tai sinun oman elämäsi siellä vaikutuspiirissä tapahtuu, älä säiky. Älä pelkää. Jos sinä olet vastannut Jumalan kutsuun ja antanut elämäsi hänelle, kaikki on hänen kädessään. Kaikki on hänen kädessään. Jumala tietää meidän luonnollisen pelkuruutemme, sellaisen luonnollisen inhimillisen ihmisen vaikeuden, ja siksi hän jatkuvasti
koko läpi Raamatun hän kansalleen aina toistaa, että älkää pelätkö. Se oli Uudessa liitossa, kun Jeesus tulee sinne kohtaamaan opetuslapsiaan. Hän jatkuvasti puhui siitä, että älkää pelätkö, minä se olen, älkää pelätkö. Koska se on jotenkin luonnollinen reaktio ihmiselle pelästyä jopa silloinkin, kun Jeesus itse lähestyy heitä. Ylösnousemuksen jälkeen opetuslapset ovat piilossa. He ovat lukittujen ovien takana. He ajattelivat niin, että no ehkä silloin olemme turvassa. Jeesus tulee sinne ja mitä hän ensimmäisenä sanoo? Älkää pelätkö. Me voimme kohdata vielä monenlaisesti ja monella tavalla vielä paljon vaikeampia asioita, aikoja tulevaisuudessa. Kaiken sen keskelle meillä ei välttämättä ole vielä vastausta siihen, että miten siellä asiat hoituu. Mutta yksi asia on varmaa, mitä Jumala haluaa jokaiselle meille tänään sanoa jo sitä päivää varten. Älä pelkää. Älä pelkää. Se on Jumalan viesti meille. Ole rohkea. Ja jos Jumala sanoo ihmiselle, langenelle ihmiselle, mutta lunastetulle ihmiselle, että ole rohkea, niin se, tiedätkö mitä se tarkoittaa? Sinä voit olla rohkea. Se ei tarkoita sitä, että sä menettäisit jotenkin kyvyn niin kuin, edes pohtia niin kuin huonoja vaihtoehtoja, vaan se on jotain sellaista, joka laittaa sinut liikkeelle sen Jumalan sanan kanssa. Pelottaako sinua? Are you afraid? Do it anyway, joku käytti tällaista, että vaikka pelottaisi, tee se silti, toimi silti, lähde liikkeelle silti, koska Jumala on sinun kanssasi. Nehemia oli mies, jonka Jumala kutsui rakentamaan temppeliä, Jumalan alttaria, Nehemian kirjassa toisessa luvussa. Kerrotaan noista vaiheista, mä otan sieltä vain yhden asian, joka tuossa tilanteessa, kun Nehemia on rakentamassa, Nehemia tarkastelee siellä Jerusalemin muureja ja aloittaa sen työn noissa tilanteissa heti. Ja tämä on myöskin sellainen asia, joka tapahtuu aina kun me alamme tekemään jotakin. Aina kun sinä lähdet liikkeelle sen sanan kanssa, mitä Jumala on sulle antanut. Kun sä alat tekemään jotakin Jumalan kehotuksesta, niin tiedätkö, mitä tapahtuu? Kärpäset alkaa pörrätä ympärillä heti. Ja sellaiset voimat, jotka alkaa heti niin kuin tekemään jollakin tavalla tyhjäksi sitä. Tekemään tyhjäksi kaikkea sitä, mitä haluat tehdä. Ja Nehemia itse tulee sitten tämän joukon keskelle ja toteaa tällä tavalla. Hän kertoo siellä, kuinka Jumalan hyvä käsi oli ollut hänen päällään. Mitä kuningas oli hänelle sanonut, kun hän oli antanut sen auktoriteetin Nehemialle alkaa tähän työhön. Ja silloin miehet sanoivat, nouskaamme ja alkakaamme rakentaa. Ja he saivat rohkeuden käydä käsiksi tähän hyvään työhön. Ja tuossa siitä eteenpäin, kun katsellaan, niin sielläkin ollaan tilanteessa, jossa erilaiset heollisvoimat, siellä on Sanballattia ja Tobiaa ja arabialaista Gesemiä, jotka pilkkaavat ja halveksivat, sanovat, mitä te oikein teet. Ja siellä tulee sellainen vaihe sitten myöhemmässä vaiheessa, jossa heidän kätensä meinaa raueta, tavallaan he meinaa, niin kuin työ keskeytyy, mutta he rohkaistuvat. He rohkaistuvat tekemään työtä. Ja sielläkin, kun luet tuon tarinan loppuun, niin huomaa, että työ valmistuu. Jumalan työ menee eteenpäin. He saivat rohkeuden tehdä. Ja tuossa kun ajattelet, että Nehemia rohkaisee heitä, niin tämä on myöskin, mitä me tarvitsemme jatkuvasti. Me rohkaisemme toinen toisiamme täällä. Barnabas oli rohkaisija. Hänen nimensäkin tarkoittaa sitä, joka rohkaisee toisia. Ja tämä on jotain sellaista, jota mä uskon, että Jumalan seurakunnassa aina pitäisi niin kuin jotenkin, se on osa meidän DNAta, että me rohkaisemme toinen toisiamme. Silloinkin, kun on vaikeuksia, silloinkin, kun on haasteita, silloinkin, kun on vastatuulta, silloin, kun epäonnistumme, me rohkaisemme toinen toisiamme. Nostamme, kannamme, tuomme ja työnnämme eteenpäin. Se on osa seurakunnan kutsumusta ja DNAta. Siihen Jumala meitä kaikkia haluaa käyttää. Tuomarien kirjassa me luemme Gideonin kutsusta. Gideon on mies, josta ei paljon kerrota etukäteen, mutta sitten kerrotaan yhtäkkiä, että Jumalan enkeli ilmestyy hänelle. Ja hän saa kutsun vapauttaa kansan. Ja hänenkin reaktio on tietysti tyypillinen. No herra, ai minäkö?
Ja tiedätkö, nämä kaikki vanhan testamentin henkilöt, kun sä katselet heidän kutsumustaan, niin se sisältää aina jotakin sellaista, joka koskettaa jokaista meitä Uuden liiton uskovaa. Ja siinä mielessä me ymmärrämme sen, että vanhassa liitossa Jumala poimii yksittäisiä ihmisiä palvelemaan ja toimimaan, vapauttamaan kansaa ja tekemään työtä, mutta tiedätkö mitä tapahtuu Uudessa liitossa? Hän kutsuu siihen meidät kaikki. Ei ole vain joku erityinen elitistinen joukko, jolle Jumala jakaa jotakin erityistä voitelua, vaan hän kutsuu koko kansansa tekemään sitä työtä. Mooses katselee jo aikanaan siellä, kun hän näkee, Joosua on siellä hänen kanssaan ollut ilmestysmajassa, ja sitten on muitakin, jotka siellä ei ollut edes ilmestysmajassa, hekin joutuvat siellä hurmoksiin, niin Joosua sanoi, että nuhtele näitä ihmisiä, eihän ne kuulu tähän porukkaan, joka edes on täällä ilmestysmajassa. Ja Mooses ei reagoi siihen, vaan hän näkee, katselee jotain sellaista tulevaisuuteen, ehkä hän sanoi, että voi kumpa koko kansa olisi Jumalan profeettoja. Hän tiesi jo silloin, että jotain sen kaltaista tulee tapahtumaan. Eli Jumala jakaa pyhää henkeä vanhassa liitossa tietyille kuninkaille, profeetoille ja papeille. Ja sitten tullaankin uuteen liittoon ja yhtäkkiä me olemme kaikki sitä joukkoa. Me kuulumme tähän kuninkaallisten pappien ja profeettojen joukkoon. Ja Jumala antaa voimaansa ja meidän kysymyksemme, Herra minäkö? Minähän olen vähäisin sukuni miehistä. Ja Jumala sanoo hänelle, mene tässä voimassa, minä lähetän sinut. Gideon tarvitsi rohkeutta. Ja mä uskon, että se kutsu, jonka me saamme, jos me todella ymmärrämme sen, että jos sinun sisimmässäsi palaa oikein ne sanat, tule ja seuraa minua. Se on se kutsu, jonka Jeesus on antanut jokaiselle, tavalla tai toisella. Niin se pitää sisällään sen rohkeuden. Koska sä tiedät, jos sä jäät pohtimaan sitä, niin sä tiedät sen, että jos Jumala itse sanoo näin meille, niin hän tarkoittaa sitten myös sitä, että me voimme seurata häntä. Meistä tulee jotain sellaista, mihin Jumala meidät on tarkoittanut. Kun Jeesus sanoi näin, tule ja seuraa minua, niin minä teen teistä. Siinä on se jatko. Hän tekee meistä jotakin. Hänellä on suunnitelma, hänellä on päämäärä. Hänellä on tähtäin, johon hän vie koko seurakuntaa, niin täällä Espoossa kuin kaikkiallakin. Se on hänen tekonsa, mutta se sisältyy se voima ja rohkeus siihen kutsuun, jonka me otamme vastaan. Ei siihen, että me psyykkaamme itsemme johonkin tilaan tai vakuutamme itsemme, sukkeroimme itsemme ja uskomaan jotenkin omiin voimiimme, vaan meidän luottamuksemme on hänessä, joka on meidät kutsunut. Silloin mekin voimme mennä siinä voimassa, Kristuksen voimassa. Kolmas asia, mihin on aina tarvittu rohkeutta, joka tavallaan tietysti sisältyy tuohon toiseen kohtaan, olla kuulijana ja tehdä Jumalan tahto, mutta nostan sen esiin, koska se on hyvin konkreettinen asia. Me tarvitsemme rohkeutta julistaa evankeliumia. Kuinka moni on huomannut, että se on joskus vähän vaikeaa? Sekään ei synny ihan niin kuin helposti, että me vaan tuosta vaan puhuisimme. Kun ajattelee sitä, että kuinka tietyllä tavalla vapaasti monet ihmiset osoittaa sen, kenelle he kuuluvat. Voi kumpa mekin saisimme rohkeuden olla Kristuksen seuraaja kaikkialla rohkeasti. Että se, mitä me sanomme, mitä me teemme, miten me toimimme, miten me kohtaamme, siitä näkyisi jotain sellaista, mitä Kristus saa meissä aikaan. Apostolien teoissa ensimmäisessä luvussa, jakeessa 8, joka on meille kaikille tuttu paikka, koskettaa tietysti tätä päivää, kun ollaan helluntaissa. Jeesus itse sanoo siellä näin, että mutta te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne, että te tulette olemaan minun todistajan. Te tulette olemaan minun todistajani. Te saatte voiman olla todistajia. Se on Jumalasta jälleen tämä koko homma lähtenyt liikkeelle. Se on Jumalan antama voima ja rohkeus, jolla me voimme mennä eteenpäin. Ja tuollakin noissa tilanteissa, niin kuin viittasin jo aikaisemmin, seurakunta, joka oli täyttynyt Pyhällä Hengellä, Pietari oli saarnannut rohkeasti, tuo sama mies, joka kielsi Kristuksen 3 kertaa. Hän saarnaa rohkeasti ja 3000 ihmistä tulee uskoon. Ja sitten myöhemmässä vaiheessa kerrotaan, kuinka he olivat kaiken kansan suosiossa. Mutta sitten tulee muutos asioihin. Apostolien tekojen 4. luvussa luetaan siitä. Jae 13. Kun hallitusmiehet ja vanhimmat, heidät oli siis pidätetty ja viety
Pietari ja Johannes näiden hallitusmiesten eteen. Sanotaan näin, kun hallitusmiehet ja vanhimmat näkivät Pietarin ja Johanneksen rohkeuden. Huomaa, minkä he näkivät. Rohkeuden. Ja havaitsivat heidän olevan koulua käymättömiä ja oppimattomia miehiä. He ihmettelivät. Siis mitä he ihmettelivät? He ihmettelivät sitä, että tällainen rohkeus miehillä, joilla ei ole mitään tämmöistä luonnollista niin kuin backupia sille, mitä he ovat. Ei ollut teologian tohtorin koulutusta selässä, eikä mukana, että olisi voinut näyttää hallitusmiehille, että kuule, kyllä minä osaan nämä jutut, että kato, nyt on opiskeltu. Mutta he olivat olleet Jeesuksen kanssa 3 vuotta. Ja tiedättekö, se riittää, kun on Jeesuksen kanssa. Sieltä tulee jotain sellaista, jota me tarvitsemme. He tunsivat heidät niiksi, jotka olivat olleet Jeesuksen kanssa. Ja 18. He kutsuivat apostolit ja kielsivät heitä puhumasta ja opettamasta mitään Jeesuksen nimessä. Mutta Pietari ja Johannes vastasivat heille, päättäkää itse, onko Jumala edessä oikein kuulla ennemmin teitä kuin Jumalaa. Me emme voi olla puhumatta siitä, mitä olemme nähneet ja kuulleet. Silloin neuvoston jäsenet uhkailivat heitä vielä enemmän, mutta päästivät heidät vapaaksi kansan tähden. He eivät keksineet, miten rangaista heitä, sillä kaikki ylistivät Jumalaa siitä, mitä oli tapahtunut. Eli he uhkailivat ja pelottelivat. Mä oon pysähtynyt joskus miettimään sitä, että jos ihan oikeasti nyt tulisi se tilanne, että vietäisiin oikeuden eteen, ihan oikeasti suomalaisen käräjäoikeuden eteen. No me tiedämme, meillä on jo henkilöitä, jotka siellä on ollut. Ja ovat edelleen siinä odottaa korkeimman oikeuden lopputulemaa, niin kuin tiedämme sisaremme Päivin kohdalla. Mutta ajattelepa sitä tilannetta, että sä joutuisit käräjäoikeuden eteen, jos sulle sanottaisi se, että sä et saa puhua Jeesuksesta yhtään mitään. Tai jotain tapahtuu. Sä tiedät sen, että se tieto menee. Iltalehti ja Ilta-Sanomat kertoo luultavasti sinusta juttuja. Sä tiedät, että sun työnantaja saa tietää siitä, okei, siellä on nyt tämmöinen Tarja on siellä nyt sitten oikeudessa ja hänen työnantaja, ja tosin teillä on oma firma, mutta se oli huono henkilövalinta nyt tämä, teidän firma voi tehdä työtä varmaan silloin. Mutta jos joku on semmoisessa tilanteessa, että sä joudut niin miettimään sitäkin, että multahan voi lähteä työkin alta. Puhumattakaan sitä, että siellä olisi uhka, että joutuu vankilaan. Tai olisiko jopa niin, että sä oot itse kääntynyt jostain toisesta uskonnosta kristityksi. Ja sun uhka olisikin jossain muualla sellainen, että ei lähde pelkästään työpaikka ja tienestit, vaan lähtee koko henki. Juuri niin. Se on jotain sellaista, jota se on vaikea niin kuin samaistua sillä tavalla, koska ei ole sitä koskaan kokenut. Että jos ainut on, minkälaista vainoa mä oon saanut, ootko pysähtynyt miettimään, ootko sä saanut vainoa uskosi tähden? Sä oot voinut saada sitä lähipiirissäsi. Se voi tulla ihan vaikka semmoisessa muodossa, että älä nyt ole tommonen fanaatikko, että pitääkö sitä Raamattua aina lukea. Se voi olla ihan sitä tällaista. Tai sitten se on sitä, niin kuin minä pienenä sain, että saarnaajan pojaksi haukuttiin ja muuta. Ja kyllä se oli vaikea pala niin kuin ala-aste ja yläaste iässä. Tietyllä tavalla. Mutta se oli aika pientä vielä kuitenkin. Me tarvitsemme rohkeutta silloin, kun vastustus nousee. Rohkeutta seistä jopa hallitsijoiden edessä. Ja Jeesus itse sanoi, että kun teitä viedään näiden hallitsijoiden eteen, niin älkää pelätkö. Minä annan teille, mitä silloin tarvii puhua. Se on se, mitä Jumala tekee. Ja silloin meidän ei tarvitse ystävät pelätä ihmisiä. Ja mä jollakin tavalla tämänkin kautta haluan rohkaista meitä tänä päivänä seisomaan rohkeasti uskomme kanssa siinä ympäristössä, missä me olemme. Ei tarvitse käyttäytyä typerästi, ei tarvitse olla arrogantti ja koppava, ei tarvitse haukkua ketään, ei tarvitse mollata ketään, vaikka toisella ihmisellä olisi minkälainen mielipide, mutta sinä voit seistä uskosi kanssa rohkeasti ihmisten edessä. Toivottavasti voit.
ja tunnustaa, että sinä seuraat Jeesusta. Sinä seuraat häntä silloin, kun puhutaan etiikasta tai moraalista tai avioliitosta tai muussa. Sinun tunnustuksesi on se, että sinä seuraat Jeesusta. Neljänneksi me tarvitsemme rohkeutta vihollisen edessä. Ensimmäisessä Pietarin kirjeessä, 5. luvussa, sanotaan näin, jae 8 ja 9. Olkaa raittiita, valvokaa, teidän vastustajanne paholainen kulkee ympäri kuin ärjyvä leijona etsien, kenet voisi niellä. Ärjyvä leijona, se kuvaa pelkoa, se kuvaa sitä, että leijona yrittää pelotella. Vastustakaa häntä uskossa lujina. Se on uskon rohkeutta, että me vastustamme perkelettä. Se on jotain sellaista, jonka Jumalan henki meissä vaikuttaa, ja sekään ei perustu jälleen kerran meihin itseemme, vaan siihen, mitä Kristus on tehnyt. Me voimme vastustaa rohkeasti tuota ärjyvää leijonaa, joka tavalla tai toisella meidän ympärillämme pyörii. En tiedä, mitä hän ärjyy sinulle, mutta mä tiedän tarkkaan, mitä hän on ärjynyt minulle ja ärjyy edelleen monta kertaa monenlaisissa tilanteissa. Ja niihin tilanteisiin Jumalan pyhänkin ohjaa meitä jälleen. Vastustakaa häntä. Älä kuuntele sitä. Sulje korvasi. Julista se, mitä Jumala sinusta sanoo ja sinulle sanoo noissa tilanteissa. Älä hyväksy sitä valhetta, joka tuon ärjyvän leijonan suusta tulee. Sinä olet Jumalan lapsi, sinä kuulut hänelle. Ärjyvä leijona on jotain sellaista, joka nimenomaan sillä ärjynnällään pelottelee meitä. Ja tässä suhteessa viholliseen siinä ei riitä, ystävät, mikään inhimillinen voima, vaan se on nimenomaan pohjautuu siihen, mitä Kristus on meissä. Johanneksen evankeliumissa 4. luvussa, anteeksi, Jaakobin kirjeessä 4. luvussa sanotaan näin. Olkaa siis Jumalalle alamaisia, mutta vastustakaa paholaista, niin hän pakenee luotan. Eli nämä kulkee käsi kädessä. Alamaisuus Jumalalle, nöyryys Jumalan edessä, Jumalan pelko. Tiedätkö, tämä on se vanha sanonta, on totta, että jos me pelkäämme oikealla tavalla Jumalaa, niin me emme pelkää koskaan ketään muuta. Muista, tämä pelkosana täytyy ymmärtää oikealla tavalla. Se on jotain syvää kunnioitusta, jotain sellaista ymmärrystä Jumalan suuruudesta, hänen valtasuuruudestaan. Kaikessa siitä, mitä hän on, ja kuitenkin hän on rakastava taivaan isä. Ja siitä asemasta käsin sun ei tarvitse pelätä ei ketään eikä mitään. Ja 5. ja 5. Yhteytymme Kristukseen antaa meille rohkeuden kohdata kuolema sekä kuoleman jälkeinen tuomio, kun me seisomme Kristuksen valtaistumen edessä. Ja sekin on, tämä Raamattu puhuu tällaista rohkeudesta, jossa me olemme hänen edessään eräänä päivänä. Ensin luonnollisella tasolla, niin kuin jo vähän viittasin, me voimme joutua kohtaamaan kuolemaa, ehkä Kristuksen tähden. Lapsuuden ja nuoruuden yksi lempitarinoista Raamatussa oli Daniel ja hänen 3 ystäväänsä. Muistat Nebukadnessarin ja kultaisen kuvapatsaan. Danielin kirja 3:8-18, sieltä voit lukea siitä. Nebukadnessar antaa määräyksen, että kun kaikki se bändit alkaa siellä soittelemaan, niin sitten vaan kaikki sitten naamalleen sen patsaan edessä. Mutta nuo 3 päättivät olla tekemättä niin, koska he eivät kumarra ketään muuta kuin taivaan Jumalaa, joka on heidät kutsunut. Ja Sadrak, Meesak ja Abednego, heidät heitetään tuliseen pätsiin. Ja tuossa tilanteessa, ennen kuin heidät heitetään sinne, keskustelee kuninkaan kanssa ja sanoo näin, että meidän Jumalamme voi kyllä pelastaa meidät sinun käsistäsi, suuri kuningas Nebukadnessar. Mutta vaikka ei pelastaisikaan, niin me emme kumarra. Ja siinä on jotain sellaista, mä jälleen kerran ajatellut, että minkälainen vakaumus, syvä vakaumus, minkälainen suhde heillä on täytynyt Jumalan kanssa olla, että he tuossa tilanteessa he päättävät seistä lujina uskossa, vaikka he elävät ristin sillä puolen. Ja Jumala pelastaa heidät. Heidät heitetään sinne tuliseen pätsiin. Ja Jeesus itse kävelee siellä heidän kanssaan. Mutta sitten tulee se viimeinen vaihe ihmisen elämässä, kun me siirrymme tästä ajasta pois. Paavali sanoo
muistaakseni Filippiläiskirjassa, en tätä laittanut erikseen, sen, että kun hän puhuu omasta kuolemastaan, niin hän puhuu, että elämä on hänelle Kristus ja kuolema on voitto. Ja jos me ymmärrämme sen, että mitä tapahtuu, kun me kuolemme, niin meidän ei tarvitse pelätä kuolemaa. Meidän siirtymisemme Kristuksen läsnäoloon kuollessa ennen Jeesuksen tulemusta on jotain, jota me emme oikein käsitä sitä, mutta mä toivon, että Jumalan pyhä henki saa laitettua sen meidän sydämiimme sillä tavalla, että kuoleman pelko saa väistyä meidän elämästä. Kuolemankin edessä Jumala sanoo tänään meille, älä pelkää. Kuolemankin edessä Jumala sanoo tänään, älä pelkää. Jokainen meistä lähtee tästä ajasta jollakin tavalla jossakin vaiheessa. Silloin, jos vakava sairaus iskee tai onnettomuus tai jotain muuta, niin kuoleman edessä ei tarvitse pelätä. Kristus on voittanut kuoleman, hän on noussut kuolleista. Ja viimeisimpinä Raamatun paikkoina 1. Johanneksen kirjeestä 2. luvusta ja 28. Ja nyt lapset, pysykää hänessä, että meillä hänen ilmestyessään olisi rohkea luottamus, emmekä joutuisi häveten väistymään hänen luotaan, kun hän tulee. Meillä voi olla rohkea luottamus, kun me odotamme Kristuksen ilmestymistä, hänen paluutaan. Jos hän palaa takaisin meidän elinaikanamme, niin meidän ei tarvitse pelätä sitä päivää. Se on odotusta, se on sydämen kaipuuta, joka täyttyy silloin. Meidän ei tarvitse pelätä sitä. Ja samassa 1. Johanneksen kirjeessä luvussa 4, jakeessa 17, Johannes puhuu rakkaudesta ja sanoo näin, pelkoa ei rakkaudessa ole, vaan täydellinen rakkaus karkottaa pelon, sillä pelossa on rangaistusta. 17. Näin on rakkaus tullut meissä täydelliseksi niin, että meillä on rohkea luottamus tuomiopäivänä, sillä sellainen kuin hän on, sellaisia mekin olemme tässä maailmassa. Eli kuoleman jälkeen me seisomme Jumalan valtaistumme edessä eräänä päivänä. Meidän ei tarvitse pelätä. Miksi? Koska Kristus, koska Jumala, koska Jeesus. Hän teki kaiken sen mahdolliseksi niin, että me voimme lähestyä Jumalaa rohkeasti. Liian usein me odotamme elämässä sitä, että meidän pelko hälvenee ja sitten me tehdään jotakin. Ja kuitenkin Jumala toimii monta kertaa sillä tavalla, että kun hän antaa meille tehtävän, kun hän kutsuu meitä johonkin, niin sä joudut lähtemään vähän niin kuin arkaille, jalat vapiste. Jalat niin kuin, tiedätkö, kun jalat on niin kuin makaronia. Se on inhimillisesti voi olla epämukavaa. Mutta tiedätkö, Jumala aina vastaa siihen, mitä hän on. Hän pitää sanastaan kiinni. Mulle tulee aina mieleen ne 10 spitaalista miestä, jotka Jeesus lähettää sinne pappien luokse. Niin he eivät parantuneet vielä siinä. Vaan sanotaan, että kun he menivät, niin he parantuivat. Ja monta kertaa Jumalan valtakunnassa on tällä tavalla, Reinhard Bonnkekin aina sanoi juuri tätä, että älä odota, että susta tulee täydellinen ennen kuin sä lähdet liikkeelle. Vaan mene ja Jumala valmistaa sua silloin, kun sä menet. Jumala kohtaa sinua, hän antaa rohkeuden ja voiman sinulle. Jumala antaa sinulle voiman, kun sä uskot hänen sanaansa. Jumala uskonnolle sanalleen, sana kantaa sinua, sinä et kannattele sanaa. Vaan se kannattelee sinua. Ja silloin, kun tullaan tilanteisiin, jossa me tarvitsemme rohkeutta, vielä viimeisenä, sinä voit rohkaista myös itseäsi. Mä oon siunannut Davidin, kun hän on tilanteessa, jossa hänen oma väki haluaa kivittää hänet. Tiedättekö? Se ei ole kauhean kivaa. Oma väki haluaa kivittää hänet. Vihollinen oli ryöstänyt heidän perheensä ja kaikki. Ja 1. Samuel 36 sanoo, Daavid rohkaisi mielensä Herrassa Jumalassa. Ja mä en tiedä, mikä sinun tilanteesi on tänään, mutta tässä hetkessä ja tässä paikassa mä niin kuin haluan ohjata sua siihen, että sä voit rohkaista, sä oot Jumalan lapsi, sä voit rohkaista itsesi Herrassa. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että sä sanot Herralle, että Herra, sinä kannat minua, sinä vahvistat minua. Sinä täytät minut hengelläsi. Sinä annat minulle kaiken sen, mitä mä tarvitsen. Sinä. Jonkun mielessä voi olla typerää,
Mutta mä toivoisin, että paljon enemmän semmoisia uskoja, jotka puhuu itsekseen tuolla. Ei välttämättä puhelimeen, vaan ihan itsekseen sanoo, että Herra, sinä autat minua nyt, kun mä menen tuonne kauppaan. Mä tiedän, mitä mä ostan sieltä. Annat mulle kaikki. No, se nyt meni vähän ehkä huonoa esimerkkiä. Mutta joka tapauksessa, mihin sä tahansa sä menetkään, niin sä voit puhua itsellesi Herran sanoja. Ja sä saat rohkaistua. Psalmi 31.25 sanoo, olkoon sydämenne rohkea ja olkaa lujat kaikki te, jotka odotatte Herraa. Onko täällä joku, joka odottaa Herraa? Yes. Melkein kaikki. Te loputkin odotatte vielä. Yes. Herra Jeesus, me kiitetään sua siitä, että sinä olet Jumala, joka rohkaisit meitä. Herra, sinä olet Jumala, joka olet kutsunut meidät. Sinä olet Jumala, joka annat meille sen, mitä me tarvitsemme. Herra, anna meille sitä rohkeutta, joka syntyy luottamuksesta sinuun. Anna meille sitä rohkeutta, joka syntyy luottamuksesta sinuun, niin että, Herra, meidän ei tarvitse silloin, Herra, kumartaa ketään muuta kuin sinua. Ja kuitenkin, Herra, saamme elää nöyryydessä. Herra, me emme, Herra, nosta niin kuin omaa itseämme, vaan, Herra, me katsomme sinua. Meidän silmämme kiinnittyvät sinuun. Herra, sinä olit nöyrä ja hiljainen, ja kuitenkin sinä olit rohkea. Sinä et vavissut saatanan edessä, sinä et vavissut kenenkään edessä, koska sinä pelkäsit taivaallista isää. Sinä kunnioitit häntä, joka oli hänet lähettänyt. Jeesus, kiitos siitä, että mekin saamme pelätä sinua, Jumala. Meidän sydämissämme on aito, oikea, terve Jumalan pelko. Ja Herra Jeesus, sen kautta me saamme säilyttää rohkeuden kaikkien voimien edessä, koska mikään ei voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta. Ei mikään. Ja siksi meillä voi olla tänään rohkea usko sinuun, Jeesus, joka olet uskomme alkaja ja täyttäjä. Amen.